No niin, nyt on lauantai-iltapäivä, kello on hieman yli 12, eli tarkalleen 12.12, ja ollaan täällä Polentiassa, ja toivon mukaan tämä meidän ääni ja Kaimani Karin ääni kuuluu, koska tämä on taustalla tämmöinen kitaristi ja naislauloja, joka laulaa hienoja espanjalaisia balladeja. Tässä on 1,5 vuotta mennyt melkein, ettei ole päästy tänne ihanalle pyöräilysaarelle Majorkalle, mutta nyt on päästy, ja tässä vierestäni istuu. Eikö niin, Kari, olet, sä oot Porin kova pyöräilijä? Minkälainen pyöräilytausta sulla on? No, me olen joskus 82 ostanut käytetyn kilpapyörän, ja siitä lähtien on ajettu enemmän ja vähemmän kovaa ja kilpailu mielessä viimeiset 20 vuotta. Se on pitkä aika. Jos ajatellaan sitä 20 vuotta, niin onko siinä ollut sellaisia kohokohtia, eli merkittäviä saavutuksia kotimaista ja ulkomailla? No, ei oikeastaan ole. Mulla on niin kova sarja aina. Jos mä siirryn niin seuraavaan sarjaan, niin ne kovat kaverit tulee aina mukana. Tämä on se ongelma, että jos on syntynyt, niin kuin sanotaan, väärään aikaan, niin sitten jos saman aikaan on kovia kundeja mukana, niin siinä on vaikea sitten olla, niin kuin sanotaan, loppusuoralla mitalitaistoissa. Kun sulla on noin pitkä ura pyöräilyssä, niin miten paljon sä parhaina vuosina tai nykyisin niin harjoittelet pyöräilyä kilometrimääräisesti? No, nyt on pari vuotta sitten tuli tuollainen 12 000 kilometriä. Muuten ollut siellä 80 000 kilometriä. Joo, kyllä. Tarjolla tässä häiritsee meitä, mutta me ei välitetä, vaan me jatketaan tässä tyylikkäänä herrasmiehenä. Miten sitten tämä kesähän on ollut mun mielestä huippukesä pyöräilylle, koska lämpö on riittänyt ja on ollut hienoja kelejä, niin miten oletko tänä kesänä poikkeuksen paljon ajanut kilometrejä? No, keväällä ajoin paljon, mutta sitten kesäkuun 5. päivän jälkeen, kun mä olen siirtynyt tähän proteesijoukkueeseen, niin sitten meni 2 kuukautta, ettei ole tullut ajettua. Joo, eli sulla on tämä tyypillinen meidän ikäluokkien masterpyörällinen ongelma, että kumpi puoli laitettiin kuntoon? Oikea polvi. Oikea polvi. Miten se on parantunut? No, se on parantunut hyvin. Kyllä me pystyn nyt ajamaan kohtalaisen hyvin. Joo. Pystytkö silloin nukkuun kohtuullisesti leikkauksen jälkeen, ja kauanko kesti turvotus? No, siihen oikeastaan on turvoitusta vieläkin vähän, mutta silloin ihan alkuun niin se oli kyllä niin vaikeaa, kun jäi ne oksikodiinit pois, niin niitä ei ollut kuin 28 kappaletta ja sai ottaa vaan kerran päivässä. Sitten se oli vaan pelkän uranan ja tämän panan oli paras. Aivan. No, kun sä oot tämmönen himopyöräilijä ja kovakuntoinen pyöräilijä, niin mites talvella, mitäs silloin harrastetaan? No, sit hiihdetään. Ja sit mulla oli aikaisemmin toi pikaluistelu lajina, että silloin jäi hiihto osittain, tai aika vähiin, mutta että nyt niinku viime talvenakin, niin sit tuli hiihdettyä. Ei kovin paljon, sellainen 700 kilometriä. Mites, kun sä harrastat hiihtoa, niin harrastatko sä myöskin näitä niin sanottuja kuntohiihtoja? Joo, kyllä mä olen käynyt näistä Finlandiat ja Kokostat ja kaikki, ja 22 kertaa Pirkan pyöräilys. Mulla on sellainen mustavalkoinen mestaripyöräilijän numerolappu. Joo. No, nyt sä oot ollut täällä... Ei kun pyöräilijä. Joo. Sä oot ollut täällä Majorkalla aika paljon, ja nyt me tultiin eilen illalla tänne Can Picafordiin, niin miltä tämä tuntuu tämä meidän hotelli ja tämä Can Picafordin alue näin aluksi? Sä ilmeisesti täällä Picafordista et ole aikaisemmin ollut. En ole ollut, en. Tämä on ihan
verrattavasti näihin muihin paikkoihin ihan yhtä hyvä. Tähän pitää vaan sopeutua. Aivan. Joo, terveisiä täältä. Tosiaan Polentiassa ollaan tällä hetkellä. Meillä on tässä ilmeisesti tämmöinen isompi pyöräryhmä tässä, kun on avaus, niin meitä on vajaa parikymmentä, oliko meitä 18 tässä mun ryhmässä. Ja nyt aletaan odottaa tarjoilijaa, että saadaan vähän juotua kylmää kolaa tai kahvia tai teetä. Terveisiä täältä auringosta Polentiasta sinne Suomeen. Sentir, ser a roda dos meus espíritos, e se as forças perdem.